Moikka kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mä esitän tunnin ja seuraavaksi me pelataan semmonen ihan pikkuriikkisen joku pari minuuttia. Totuutta tehtävää, katsotaanko minkälainen päivä tästä tulee. Voit ottaa siinä alkukäytön. Juu. Koolta voit ottaa ravia. Sitten alta taas laukka. Ja nyt on siinä käynnin alta laukka. Sitten käynnys siitä. Ja kurvi. Tosi hyvä tää tunti oli. Älkää ihmetelkö, jos tää video on niin lyhyt. Mutta nyt mennään totuuteen tehtävään. Voitteko te ottaa täällä, kun mä varustan? Juu, voidaan. Sitten mä oon tosiaan Aada. Mä oon näkynyt näissä kaikissa videoissa, mitä mä tänne on lähettänyt varmaankin. Tänne YouTubeen. Ja se Emma, niin se oli toi milloin pikkipaita. Ja Anni on toi meistä pitkin. Se on tän tallinomistaja. Hyvin meni tänään tunti. Tän nimi on siis Tientalani. Tää on toi arabialainen Skotlannin hevonen. Ja tää on niinku mun lempparihevonen täällä koko tallilla. Että niin. Hyvin asuttu arvoa. Niin aitokset. Siellä tienot on. Voitte tulla. Joo, tullaan. Mä kysyn Annilta tehtävä. Mä en oo mikään jos joten mä otan tehtävän. Mene silittään Konstaa ja anna sen syödä sun kättä, jos se syö. Ihan easy, mutta okei. Konsta, tuu syömään mun käsi. Eikö sä syö sitä? Mä sitä syö. Ei sä syö sitä ihan tylsää. Mä kysyn seuraavaksi. Emma, totuus vai tehtävä? Totuus. Onko sul ihastusta? On. Mikä sen nimi on? Sen nimi on Alex. Sä oot ihastunut Alexiin. Joo. Mut mä kysyn nyt Aadalta totuus vai tehtävä? Tehtävä! Me Donnan karsinaan. Ja sitten siellä menet sen selkään ja hirnutsaa. Okei. Ja ai. Koko. Eipä tyttö. Missä sun?